Se on Suomi, terve. Jatketaan Mixologin näytteiden maistelua. Numero 24, Grey Goose Vodka. Tämä on ranskalainen vodka, tehty hienoimmista ja parhaimmista ranskalaisista raaka-aineista, pehmeästä talvivehnästä ja Genzakin lähdevedestä. Eli tämä vilja tähän on kerätty tuolta, että on tosiaan weat, eli vehnää, on kerätty Picardien mailta. En tiedä, liittyykö kapteeni Picardiin mitenkään. Mutta sitten tämä vesi on tuolta Genzakista, joka on Cognacin alueella. Ja kaikkea tätä hommaa hoitaa semmonen kellarimestari, cellarmaster François Thibault. Joo, erittäin vakuuttavaa valosta. Alkostakin tätä Grey Goosea saa 54,97 pullo, eli aika arvokasta. Litrahinta 78 ja risat. Ja 40 on tämä perusversio tosiaan. Ja mainita, että makea ja pyöreän makuinen pitäisi olla tuo ja vahva, voimakas jälkimaku ja vähän toffeita vivahde. Saapa nähdä, mitä tätä nyt on tulossa. Tämä on nyt vuoden viimeinen maisto. Joo, erittäin laadukkaalta tietenkin näyttää. Koneenkin vedet sillä lilluu. Joo, täytyy kyllä sanoa, että on erittäin laadukasta. Ei polton polttoa, ei yhtään. Hyvin pyöreä se makea on tuo maku tosiaan. Ihan niinku oikeesti siellä sitä pienen toffen maun tuota kitalaista voisi niinku saada. Mahdollisesti yksi top 3 vodkista, mitä on tullut juotua. Ällistyttävän hyvä. Semmoinen pieni semmoinen, miten sanot, semmoinen lämmittävyys. Mutta erittäin laadukasta. Joo, tämä meni kyllä parhaimman, kun sen etsitään sillä, että heilahti. Jännä kyllä, että tämmöistä raaka-aineista saa tämmöiset jälkimaut. Mä oon aina ajatellut, että ne jälkimaut ja tämmöiset tulee niistä tynnyreistä, missä sitä kypsytellään ja jostakin tämmöistä, mutta eihän vodkaa ei kypsytellä, kun sehän on kerrasta hyvä. Tietenkin monta kertaa sitä monesti tislataan, mutta. Oli kyllä niin hyvä, siis vodkaksi erityisen hyvä, että 2/5 parhauspisteitä. Kiitoksia Mixologille, käykö kanavalla, pistä linkin tuohon alle. Jep, ja hyvät uudet vuodet. Kattokaa, tää on sormet jäljellä, kun huomenna aamuna herät. Moro.